niin, tervetuloa kaikki tähän Arkistoyhdistyksen tietosuojaseminaari, joka Arkistoyhdistys toteuttaa yhteistyössä Liikearkistoyhdistyksen ja Musiikkiarkiston kanssa. Olen Juha Henriksson, Musiikkiarkiston johtaja, ja edustan tässä myös Arkistoyhdistystä, jonka hallitukseen kuulun. Tietosuoja on varmasti meitä kaikkia kovasti mietityttänyt, puhuttanut tässä viimeisen vuoden aikana, että EU:n tietosuoja-asetushan on jo tullut voimaan, mutta sitä aletaan soveltaa 25. toukokuuta 2018. Ja siis sehän on, niin kuin varmasti kaikki jo tietääkin, niin se on direktiivi, vaan se on asetus, eli se on sellaisenaan niin kuin meitä sitovaa lainsäädäntöä. Mutta se antaa jonkin verran kansallista liikkumavaraa, ja siitä varten on sitten myöskin valmisteilla kansallinen tietosuojalaki, josta varmaan kohta kuulemme lisää. Eli meillä on ohjelmassa ensin Immo Akkulan puheenvuoro. Hän on ollut opetus- ja kulttuuriministeriön edustajana tässä niin sanotussa TATTI-työryhmässä, joka on valmistellut tätä kansallista tietosuojalakia. Ja sen jälkeen meillä on sitten eri arkistoista edustajia puhumassa täällä siitä, mitä tämä asetus tarkoittaa heidän oman organisaationsa kannalta. Tällainen vertaistuki tietojen vaihto on minusta hirveän tärkeä asia, ettei jokainen meistä joudu itse miettimään, että mitä nämä lainpykälät nyt sitten oikein tarkoittaa käytännössä, vaan saadaan tukea toinen toiseltamme. Ja tämä aihe selvästi kiinnostaa, ja Tietoarkistohan järjesti tuossa noin kuukausi sitten Helsingin yliopistossa tietosuojan käsittelevän seminaari, jossa oli käsittääkseni yli 600 ilmoittautunutta joko paikan päälle tai sitten etänä. Ja tämä Arkistoyhdistyksen seminaarikin niin sanotusti myi loppuun kahdessa viikossa suurin piirtein, eli tässä salissa on tietty maksimimäärä osallistujia, mitä tänne voidaan turvallisuussyistä ottaa, niin seminaari täytyy hyvin nopeasti, että tulijoita olisi varmasti ollut enemmänkin. Mä voisin tästä ihan lyhyesti vielä tästä vertaistuesta sen verran, että me ollaan nyt perustamassa tämmöistä kulttuuriperintöä arkistojen yhteistyöverkostoa, jonka yhtenä aiheena varmasti tulisi olemaan tämä tietosuoja. Eli itse näkisin, että voitaisiin yrittää laatia yhteistä ohjeistusta siitä, että mitä tämä tietosuoja-asetus ja sitten tämä tuleva kansallinen laki käytännössä tarkoittaa meidän toiminnassa. Että jokainen joudu itse pähkäilemään sitä, että mitkä on ne hyväksyttävät perusteet käsitellä ja arkistoida henkilötietoa. Että tässä on nyt 16 kulttuuriperintöarkistoiva organisaatiota ilmoittautunut mukaan tähän tämmöiseen vapaaehtoiseen yhteistyöverkostoon, joka kokoontuu tuossa vajaan kahden viikon kuluttua ensimmäistä kertaa SLS:n tiloissa Ritarinkadulla. Että jos täällä läsnä on semmoisia organisaatioita, jotka katsoisit, että voisi olla tässä toiminnassa mukana, niin tervetuloa, ottakaa minun yhteyttä. Että tämä on tosiaan avoin. Mutta keskitytään nimenomaan kulttuuriperinnön arkistointiin liittyviin kysymyksiin tässä verkostossa. Mutta oikeastaan pitemmittä puheitta tosiaan tervetuloa. Meillä on ohjelmassa sitten aluksi kolme esitystä, jonka jälkeen on kahvitauko. Kahvi on katettu tuohon portaat ylös tuohon toiseen kerrokseen. Ja sitten jatketaan 14.30. Tämä varsinainen seminaari päättyy kello 16, jonka jälkeen sitten luovutan puheenvuoron vielä Outi Önille, joka arkistonpäivän toimikunnan puolesta sitten vetää tässä vuoden arkistoteon julkistamistilaisuuden.
Mutta nyt mä voisin luovuttaa puheenvuoron Immo Aakkulalle opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Niin hän kertoo tutkimuksen ja arkistoinnin kansallisesta tietosuojalainsäädännöstä.